säkin pienet säkit. Ajokortti olisi tosi kohta pois. Mitäs järkevi olisi sitten, että saapuu bussilla jääkin? Sitten huomioon, että kun on tämän päivän aikana ne kaikki kalit niin ota huomioon toista. Tämä mies. Se on Jami Sandretta. Ei joku Jami Ei vitun kylmäkin. Ei Jami Pille. Ei Nyt on tosi. Koska tulee semmoista piuhaa, mitä näytetään niinku lapsille. Jep, apukoilla syödä vähän pizza. lähtee niin. Joo. Tämä on viittava eniten se semmonen 5 AM. Joo. Tätä kun näytti lapsille sun laittuu harjoittaa. Nightshot oli päällä, mutta nyt on ihan joo. Hyvä jättää ja omia mielessä. Ja voit tuumata vaikka lapsen silmitään vein niinku elämän iloon. No ottaa vaan nyt on vitun piuhaan niin solmussa tämän illan jälkeen, että meillä on varmaan pitää muuta vaihtoehtoja kuin Nutzel. Ei semmoinen chille, mutta... Tunteet, sä haftuu hyvä oi. Mikä? Nää. Istu tää. Ai, ei tarvi istua mitään parana. Siis, Joo, se on meikäkin makkaan. siis joo, paistan mä. Ihan Joo, voi hyvä. paistaa. Joo, on mäkin siihen Ja ihan ei mitään valta, voi mä paistaa. Niin, onko se mulle ihan sama?